Moikka ja tervetuloa Kaaran vuoden 2017 toisen koostetun ohjelman kyytiin. Tässä jaksossa muutama erittäin mielenkiintoinen koeajo. Ensinnäkin Ford Edgen Suomi-koeajo kävi viime keväänä 2016 testaamassa Edgeä Espanjan maisemissa. Ja nyt sitten viime kesän lopulta kuvattu Ford Edgen koeajo Suomen maan kamaralta, millä tuo auto tuntui täällä Suomen karkeilla asfalttipinnoilla. Auto, jossa on panostettu ennen kaikkea laatuvaikutelmaan ja hiljaisuuteen. Toinen koeajo tässä ohjelmassa on Volvon uusi mielenkiintoinen V90, jota on kovasti toivottu Kaaralle koeajoon. Ja nyt se on todellisuutta, se on koeajossa ja tässä jaksossa kuulet sitten, että miltä tuo auto tuntuu. Tämän lisäksi vähän asiaa kampanjasta nimeltä Sinä teet suojatie ja ennen kaikkea minun mielipiteeni siitä, että kuinka me jokainen tehdään se suojatie ja kuinka tuolla liikenteessä oikeasti ajetaan ja otetaan niitä jalankulkijoita huomioon. Tässä tämän jakson aiheita ja sen lisäksi sitten vähän pientä kivaa muun muassa kerron palvelusta, jonka jokainen suomalainen auton ostaja tai ennen kaikkea auton myyjä voi ottaa käyttöön ja hyötyä minun pitkästä kokemuksesta autokuvien ottajana ja autovideoiden tekijänä ja totta kai autotekstien kirjoittajana. Kannattaa hyödyntää, nimittäin se on raha-arvoista kampetta sinulle, joka olet myymässä autoasi tai olet vaihtamassa autoasi, joten kannattaa katsoa jakso tarkkaan. Nyt liikkeelle ja aloitetaan Ford Edgestä. Uuden ison katumaasturin Edgen linjakas muotoilu antaa isolle autolle voimakkaan yleisilmeen. Auton väljyyttä sisätiloihin tuova melkein 2 metrin leveys näkyy parhaiten suoraan edestä. Takaa Edgen tunnistaa takavalot yhdistävästä linjasta ja molemmilla puolilla autoa sijaitsevista pakoputken kromipäistä. Ison auton sivuprofiiliin Fordin muotoilutiimi on halunnut tuoda tukevuutta korkealla sivulinjalla ja ilmavuutta voimakkaan viistolla takalasilla. Kokonaisuus on sporttinen ja menevä. Ford Edgen takaluukku aukeaa sähköllä, avaus tapahtuu kauko-ohjaimella napista auton sisältä tai takaluukun painikkeesta. Tavaratila on iso ja laaja, suojaverhon alla tilaa on 602 litraa, joka on todella iso luku henkilöautolle. Muun muassa golfbagit menevät heittämällä sisään. Laajennus käy nopeasti ja helposti tavaratilan puolelta napeista, jolloin tavaratila laajenee 1847 litraan. Mukava juttu on myös se, että sisätiloissa pienille tavaroille on tilaa runsaasti. Taakse on helppo istuutua, koska kyseessä on normaalia korkeampi auto. Myös lasten istuinten kiinnitys on helppoa, sillä niitä kiinnittäessä ei tarvitse kumartua yhtä paljon kuin matalammissa henkilöautoissa. Yksi Ford Edgen ehdoton vahvuus on kyllä nämä hulppeat sisätilat. Totta kai auton iso koko tuntuu myös täällä takana. Täällä on nimittäin jopa kolmelle aikuiselle siis kunnon tilat ja suorastaan hulppeat tilat kolmelle lapselle. Ja mukava juttu on se, että selkänojan kaltevuutta voi myös muuttaa, eli jos haluaa sitten matkustaa hieman tämmöisessä lepäävämmässä asennossa, niin se onnistuu helposti pienellä kahvan liikkeellä, käden liikkeellä. Ja sitten tietysti tämä ryhdikkäämpi asento on se semmoinen ehkä kumminkin selän kannalta loppujen lopuksi miellyttävämpi asento. Mutta joka tapauksessa tilaa on todella hyvin ja niin kuin meikäläisen erittäin hyvän ajoasennon taakse vielä 10 senttiä pituussuuntaista tilaa ja leveyttäkin on runsaasti. Ja sitten kun on 2 aikuista kyydissä, niin voi leputella käsiä sekä täällä oven puolella että sitten tässä keskikyynän nojassa. Uuden Edgen ohjaamo on Fordin nykytyylin mukaisesti erittäin tyylikkään, laadukkaan ja samalla voisiko sanoa sopivan toiminnallisen oloinen. Eli nappuloita löytyy jonkun verran, mutta ei kumminkaan liikaa ja kaikki on erittäin loogisia. Keskeltä löytyy kosketusnäyttö, josta voi hoitaa sitten kaikkia viihdetoimintoja, navigaattoria, jos semmoisen auto on valinnut, ilmastointia ja totta kai puhelimen toimintoja. Ja ratista löytyy sitten myöskin nappulat sekä musiikkisoittimelle, ajotietokoneelle että sitten puhelimen toiminnoille ja totta kai adaptiiviselle vakionapeuden säätimelle.
Hallintalaitteet on erittäin hyvin käsillä. Todella miellyttävästi löytyy kaikki tarvittava ja autossa on leveyttä myös täällä kuskin tuhdolla todella reilusti. Eli isompikin kaveri mahtuu mukavasti tähän ja saa myös aika kivasti joka suunnassa istuimessa tukea. Ja mikä parasta, tässä saa semmoisen leppoisan ajoasennon johtuen tästä erittäin leveästä, hyvästä kyynärajasta täällä keskellä ja sitten hyvästä kyynärajasta myös täällä vasemmalla puolella, josta löytyy myös sitten peilin säädöt ja ikkunasäädöt ja totta kai istuimen, sähkösäätöisen istuimen kolme muistipaikkaa. Ford Edgen keskeltä löytyvä kosketusnäyttö toimii varsin loogisesti ja pienellä kevyellä painalluksella. Sieltä löytyy totta kai perustoimintoja. Sitten löytyy ilmastoinnin säädöt ja ne löytyy myös sitten tästä alempaa nappuloina, jos ei halua sitten käyttää kosketusnäyttöä. Ratista löytyy lämmitys, joka on erittäin hieno juttu Suomen talvia ajatellen, ja toinen loistava varuste on etulasin lämmitys. Kotivalikosta aina sitten löytyy se kokonaisuus, missä ollaan, ja sinne tulee kivasti myös sitten näitä lisätoimintoja. Tuosta voi ottaa ratin lämmityksen pois. Ja sitten tästä voidaan mennä puhelinpuolelle. Nyt ei kytketä, mutta siitä sen voi tehdä. Ja tässä on sitten taas kotivalikko. Mennään mediapuolelle, entertainment. Sieltä löytyy vaihtoehdot. Tai voi tehdä esivalinnat radiolle. Tai sitten hakea vaihtoehtoja täältä. Ja tuolta voidaan sitten mennä navigointiin, nyt siinä on vaan kompassi ja ilmastointi näin. Erittäin loogista ja kätevää. Ja sitten liikkeelle uudella Ford Edgelle. Ford Edgen vahvuus ehdottomasti on totta kai muiden Fordien tapaan loistelias ajettavuus. Tanakka, erittäin mukava, mutta samalla reagoiva ja laadukas alusta, joka ei päästä mitään ylimääräisiä ääniä. Totta kai näin pitää olla laatuautosta, kun puhutaan. Ja ohjaus, joka on erittäin tarkka, miellyttävä. Jolla on mukava niin matkustaa matka-ajoa, kurvailla mutkatiellä, kuin sitten sompailla kaupunkiajon erilaisissa tilanteissa. Tässä Edgessä on varustepuoli erittäin hyvin kunnossa ja sen huomaa myös täällä ajon puolella. Löytyy kaikki tarvittava ja sitten lisävarustelistalta löytyy mukavia lisävarusteita, kuten esimerkiksi tuuletettavat tai ilmastoidut istuimet ja peruutuskamera, jonka saa päälle myös sitten ajossa. Mukavia lisiä ehdottomasti. Ajossa huomaa, että tämä Ford Edge on iso kunnollinen auto, mutta samalla myös huomaa sen, että on nähty vaivaa siihen, että ajamisen peruspalikat ovat kunnossa, eli ohjaus on tarkka, alusta on reagoiva, hiljainen, mutta samalla mukava. Ja totta kai se kaikkein tärkein, eli auton sielu, moottori, on sellainen, joka kuljettaa tätä isoa autoa kevyesti, suorastaan leikitellen, vaivattomasti. Ja tähän sitten tähän erittäin miellyttävä moottori, joka tarjoaa kuskin käyttöön 210 hevosvoimaa huipputehoa ja 450 Nm huippuvääntöä. On sitten kytketty erittäin eteenpäin menevästi ja pehmeästi vaihtava kuusiportainen kaksoiskytkin automaatti. Näillä eväillä tällä Edgellä on kyllä erittäin miellyttävä ajaa. Kyyti on sellaista, niin kuin voisin sanoa, korkeatasoista ja laadukasta, erittäin miellyttävää. Voin kyllä suositella kaikille sellaisille ihmisille, jotka kaipaavat ajoon laatuauton tunnelmaa. Laadukkuutta ja laadun tunnelmaa tähän autoon tuo myös erinomaisen hyvä äänieristys ja vastamelujärjestelmä, joka sitten syöttämällä kaiuttimen kautta kuskin korviin tai matkustajien korviin sellaista ääntä, että se peittää allensa sitten vastamelukuulokkeiden tavoin rengashuminaa ja moottorin ääntä, niin voi sanoa, että tällä autolla on kyllä tämän hiljaisuuden takia nautinnollista ajaa. Ja se tarkoittaa myös sitä, että voi sitten nauttia hyvistä stereoista. Mä tunnen. Jopa
erittäin kovissa nopeuksissa ilman, että tarvitsee huudattaa, vaan voi vaan kääntää volyymin semmoiselle sopivalle tasolle, jolla on nautinnollista sitten oman korvan kuunnella musiikkia. Uusi Ford Edge on kyllä erittäin miellyttävä tuttavuus. Siinä on kokoa, siinä on ulkonäköä ja siinä on laatua ja laatuvaikutelmaa roppakaupalla. Ja se ei rajoitu pelkästään tuohon erittäin hienostuneeseen sisätilaan, vaan sitä löytyy myös ajon puolelta hiljaisuuden, vastamelujärjestelmän ja totta kai erittäin korkeatasoisen ajettavuuden kautta. Ja sitten ohjelmassa eteenpäin ja tärkeään aiheeseen, nimittäin suojatiehen viime viikolla, eli maaliskuun toiseksi viimeisellä viikolla tai viimeisellä kokonaisella viikolla, julkaistiin kampanja, jonka tunnuksena on hashtag sinä teet suojatien. Tämän sisällön sinulle tarjoaa autohankinnat.fi, paikka, josta jokainen suomalainen voi varmistaa sen, että omasta uudesta autosta, olit sitten yksityis- tai yritysasiakas, saatu tarjous on varmasti paras mahdollinen. Eli autohankinnat.fi kilpailuttaa autohankintasi puolestasi, eli hankkii parhaan mahdollisen tarjouksen. Ja mikä parasta, palvelu ei maksa palvelun tilaajalle yhtään mitään, eli se on täysin ilmainen. Eli siinä mielessä et menetä yhtään mitään, että kokeilet, miten tuo palvelu toimii. Tosiaan olit sitten hankkimassa yritysautoja tai omaa autoa. Kannattaa ehdottomasti kokeilla ja hyödyntää. Sitten tämän päivän epistolaan tai ainakin tämän videon. Videoitakin saattaa tulla useita päivässä tässä nykyisessä konseptissa, jossa jokainen sisältö on tärkeä. Niin toi on mukaan minun katsojan osalta, mutta ainakin minun osaltani. Ja aikaisemminhan en ole näissä omissa ohjelmissani, joita on vuodesta 2004 julkiset tehnyt. Sitä ennen tietysti jonkun verran kokeillut ennen kuin tuo ensimmäinen ohjelma alkoi 2004 nelosella. Niin tuli kuvattua ja editoitua ja tehtyä, mutta joka tapauksessa en hirveästi ole puuttunut näihin liikenneasioihin. Tämä on lähinnä tehty joidenkin yhteistyökumppanien kanssa liikenteeseen liittyviä asioita vuosien varrella, mutta nyt tässä uudessa tilanteessa, jossa vähän laajemmin sitten autoon ja autoiluun liittyviä asioita kommentoidaan myös autojen ja autokoeajojen ulkopuolelta, niin minun on syytä ottaa listalle myös erittäin vahvasti liikenneasiat ja entistä vahvemmin ja vaan niin kuin kiristyvässä tahdissa. Tänään torstaina 23. päivä armon vuonna 2017 maaliskuussa. Kivasti muuten aurinko paistaa ja kevät on tulossa todella upea, että kevät pikkuhiljaa tulee. Ja no, ehkä ei voi sanoa pikkuhiljaa, kun on ollut aika kehno talvi, mutta joka tapauksessa sieltä se tulee. Niin, tänään vietetään tällaista liikennepäivää siinä mielessä, että julkistetaan tämmönen hashtag sinä teet suojatien kampanjan. Ja sehän on äärimmäisen tärkeä ja iso asia tämä suojatie. Ennen kaikkea tietysti kun lapset on liikenteessä, mutta yhtä lailla aikuiset. Ja mä kun olen ajanut ja koenut autoja ympäri Eurooppaa erilaisissa kaupungeissa hyvin paljon, niin mä sanoin, että aika useassa Euroopan kaupungissa, myös kuumaveristen italialaisten kaupungeissa ja ehkä nyt sitten myös tämmöisessä niin latinoverta pulppuvassa espanjalaisessa tai ainakin latinoveren tyyppisessä espanjalaisessa kaupungissa, on tosi monessa paikassa on se, että kun ihminen lähtee ylittämään tietä tai on tulossa ylittämään tietä suojatien läheisyyteen, tai missä tahansa paikassa, niin siis se liikkuva ihminen ilman suojaa on pyhä. Ja se tarkoittaa sitä, että autot pysähtyy, autot antaa tietä, ei töötätä, vaan annetaan tietä ja ihmiset pääsee turvallisesti kävelemään. Suomessa tämä asia on edelleen
tänä Arman vuonna 2017 todella kehnosti. Siis mä sanon sillä tavalla nyt suoraan. Mä oon sanonut tän aikaisin, mä oon tän kirjoittanut. Ja mä sanon sen miljoona kertaa vielä tulevaisuudessa, kun tää asia muuttuu. Mut se, että oikeesti, jos et osaa ajaa autoa. Ja se autoajaminen on oikeesti muutakin kuin sen ratin kääntäminen, kaasun ja jarrun painaminen ja vaihteiden vaihtaminen. Se on havainnointia, se on ymmärrystä siitä, että mitä liikenteessä tapahtuu edessä, mitä tapahtuu sivuilla ja mitä tapahtuu takana. Sun täytyy tietää kuljettajana koko aika, missä mennään ja mitä sun ympärillä tapahtuu. Ja se tarkoittaa sitä, että sä myös havainnoit aika monta sataa metriä ennakkoon sitä, että mitä on tapahtumassa, mitä on tulossa. Ja tiedät, että minkälaisia juttuja sieltä on tulossa. Ja yksi on se, että kun se ihminen ilman minkäänlaista suojaa, oli sitten pyörällä tai oli sitten kävelle, mutta ennen kaikkea kävelevät ihmiset, niin kun se ihminen lähestyy sitä suojatietä, niin sinä, arvon kuljettaja, painat sitä jarrua ja päästät sen jalankulkijan menee siitä suojatiestä. Okei, Suomessa on se suojatie on pyhä, sinä teet suojatien, on ihan hyvä virke ja suojatiestä kannattaa pitää kiinni ja sen niin kuin, tavallaan sitä pyhyyttä korostaa entisestään, että ei siinä ole järkeä, että ruvetaan pomppia sitten joka paikasta, niin kuin joissakin Keski-Euroopan kaupungeissa on, vaan pidetään siitä suojatiestä kiinni. Mutta just se, että kun se ihminen on tulossa, ja varsinkin siis kun puhutaan risteyksestä tai tienylityskohdasta, jossa ei ole liikennevaloja, niin sitä jarrua painetaan joka, sanonko nyt pahan sanan, joka kerta. Näin se vaan on. Jos et sä osaa sitä tehdä, jos et sä pysty liikennettä havainnoimaan, jos sulla on liian kiire, niin lopeta auton ajaminen, hoida aikataulut silleen, että meet niillä julkisilla välineillä ja unohdat sen niin kuin liikennevälineen, jota kutsutaan autoksi, jossa sä itse hoidat sen ajamisen. Ihan se on tällä tavalla. Tästä mä en niin kuin tingi. Jos ei löydy resursseja sillä kuljettajalla havainnoista liikennettä ja ei ole resursseja painaa jarrua, joka on se kaikkein tärkein elementti siinä autossa, niin unohda se ajaminen. Siirry hienon, loistavasti toimivan joukkoliikenteemme kannattajaksi. Kuten varmasti olet jo huomannut, autohankinnat.fi tarjoaa tämän Kaara-jakson. Ja autohankinnat.fi on paikka, josta jokainen suomalainen oli sitten yritysautoilija, eli yrityksellä hankkimassa tai yrityksen nimessä hankkimassa leasing-autoa tai jollain muulla rahoitusratkaisulla autoa käyttöön, tai sitten yksityisasiakas, on mahdollista saada se paras mahdollinen tarjous, eli autohankinnat.fi kilpailuttaa tarjoukset puolestasi ja hankkii sen parhaimman hinnan. No, minkä takia minä sitten olen tähän hommaan lähtenyt mukaan, eli kyseessä on siis kahden osakeyhtiön, minun omistaman tuotantoyhtiön, tuotantotalo Samuus Oy:n ja sitten Tenderit Oy:n, joka vastaa tämmöistä epäsuorien hankintojen kilpailutusta ja järkeistämistä, niin näiden kahden yrityksen yhteistyöprojekti autohankinnat.fi tällä hetkellä, ja minkä takia lähdin itse mukaan? No, totta kai se tärkein syy on se, että tässä on niin pitkään ollut alalla ja koeajanut autoja ja tiedän niistä autoista ja myös tästä autokaupasta, automaailmasta aika paljon. Ja suoraan sanottuna, niin sillä saralla on aika paljon kehitettävää. Toinen tärkeä ja vielä voi sanoa, että tärkeämpi syy on se, että autokauppa on todella isossa murroksessa ja se murros tulee vaan tästä vauhdittumaan. Ja se murros tarkoittaa käytännössä sitä, että autokauppa menee internettiin, halusi autokauppa sitä itse tai ei, niin näin se vaan menee. Ja se, miten se ostoprosessi tulevaisuudessa tapahtuu, niin on se, että verkossa tehdään ihan alusta loppuun koko homma, eli hankitaan se auto ja loppujen lopuksi painetaan nappia ja saadaan sitten sopimuspaperit sähköiseen allekirjoitukseen, jonka jälkeen sitten auto tuodaan kotiin tai työpaikalle ja viedään se vanha pois ja sitten ruvetaan käyttää sitä uutta. Ja sitten sen verkkojulkaisun tai verkkopalvelun kautta tilataan sitten huollot ja huoltoihin haetaan auto ja tuodaan vara-auto tilalle. Ja asiakkaan ei tarvitse enää käyttää aikaa siellä iäikuisissa niin loppuun kuluneissa ja harvittavissa huoltojonoissa. Mutta täytyy sanoa, että edelleenkin mä en ymmärrä sitä systeemiä, että, niin kuin, että aamulla mennään 7 sinne, odotetaan, jonotetaan, että päästään se asia hoitaa.
Ja sitten iltapäivällä se sama rumba, ja siinä välissä yritetään hankkiutua sitten jollain keinolla sinne työpaikalle. Miten ihmisillä on aikaa ja toisaalta taas niin kuin energiaa tuohon, ja mä tiedän, että todella monella ei ole. Tämä maailma muuttuu todella radikaalisti, ja palvelu on se juttu. Ja palvelu ratkaisee, ja valitettavasti tällä hetkelläkin vielä niin autoalalla on hyvin voimakkaasti mielessä ja ajatus siitä, että autoala ja auton hankkiminen, autoilu, olisi tuotevetoista bisnestä. Siis totta kai sen tuotteen täytyy olla kunnossa. Mutta kyllä se tuote aika monissa tapauksissa on kunnossa. Mä aikanaan olin autojen liikennetoimittajan järjestämässä tilaisuudessa, jossa Marko Kulmala, markkinointi- ja viestintäguru, kertoi, että autot, kaikki autot on täysin samanlaisia. Niissä on 4 pyörää, niissä on ohjauspyörä ja ne kulkee eteenpäin ja taaksepäin. Se pitää ihan paikkaansa. Kaikki autot on samanlaisia, okei, niissä on eroja, niin kuin minäkin olen tässä nyt 13 vuotta kertonut ihmisille niistä eroista. Ja siellä on nyansseja, siellä on varusteeroja, siellä on tuntumaeroja. Mutta tosiasia on se, että tuotteet on aika hyviä todella monella merkillä tänä päivänä. Kyllä se palvelu ja se asiakassuhde niin kuin merkitsee. Ja on se, joka saa sitten jonkun tulemaan jollekin toiselle merkille. Ja mä oon myös sitä sanonut ja havainnut autokaupassa ja tähtimyyjien kanssa. Tähtimyyjät on niitä, jotka pärjää parhaiten. Eli kuuluu siihen harvinaiseen 20% joukkoon, jotka tekee 80% sitten siitä tuloksesta. Niin kyllä se homma menee niin, että heillä on asiakassuhteet. Asiakassuhde on siis se, että siitä huolimatta, mikä se on se merkki, mitä myy, niin se asiakas haluaa ostaa tältä myyjältä. Ja se on se, mihin ihan oikeasti nyt vihdoin ja viimein kannattaisi pyrkiä. Ja autohankinnat on yksi semmoinen keino pyrkiä siihen, niin autohankintojen tavoitteena on kasvaa sellaisen toimijan, joka hoitaa niitä autoasioita. Fordin toimitusjohtaja Hannu Pärssinen aikanaan totesi viisaasti, että mihin tämä autokauppa on menossa, auton myyjän työ on menossa, niin se on 24/7 autoasioiden hoitoa. Joka tarkoittaa sitä, että sulla on se asiakkuus, sä hoidat se asiakkuutta ja hoidat ne kaikki siihen autoon liittyvät asiat. Huollot, korjaukset, vaihdot, katsastukset, ihan kaiken. Tähän tää on menossa ja se menee siihen todella nopeata tahtia ja tulee lisää toimijoita. Jos ei nyt suomalainen autokauppa ala tätä digitalisoitumista ja sähköistä maailmaa ottaa tosissaan, niin ihan fakta on, että tässä ei kovin kauan aikaa mene, kun tulee tuolta rajojen ulkopuolelta ulkomailta niitä toimijoita, jotka ottaa tämän tilanteen hallintaan, jos ei suomalaiset toimijansa tee. Ja autohankinnat on olemassa myös sen takia, että suomalaisella autokaupalla menisi paremmin. Eli se on kannustamassa ja tukemassa ja antamassa niitä sellaisia ihmisiä asiakkaiksi autokaupalle oman palvelunsa kautta, jotka oikeasti haluaa palvella ja haluaa saada niitä asiakkuuksia sinne sisään liikkeeseen. Et tämä ei ole todellakaan mikään uhka, vaikka nyt tässä on havaittu se, että todella on tullut niitä ei-vastauksia. Meillä on asiakas, joka haluaa tarjouksen, niin autokaupasta, että me ei anneta tarjousta. Yli kuolleen ruumiin oli yksikin vastaus. Mä en voi ymmärtää oikeasti. Yli kuolleen ruumiin. Se oikeasti autohankintojen palkkio sinne autokaupan suuntaan niin ei ole mikään ihan niin päätä huivaava. Muuten ei halua niin kuin asiakasta, ei halua niin kuin katsoa, että miten käy. Ja sitten vielä tutkimuksen mukaan, niin autokaupan niin kuin tämä frekvenssi, että miten nämä asiakas menee liikkeeseen, niin se on muuttunut niin, että 1,5 kertaa. Sitä tarkoittaa sitä, että se 1 kertaa on se, että käydään jossain liikkeessä kokeilemaan se auto. Ja sitten se 1,5 kertaa on se, että tehdään kaupat jossain, mistä saadaan se halvimmalla hinnalla. No tosiasia on se, että jos oikeasti sulla olisi asiakassuhde, sulla olisi suhde siihen asiakkaaseen. Että se edellisen kerran, kun se osti sen auton, niin se jäi mieleen ja sä jäit hänen mieleen. Teillä on suhde. Sä oot soittanut sille, miten sen auton kanssa on mennyt. Sä oot soittanut siinä matkan varrella. Siis asiakkaalle voi ihan oikeasti soittaa aika usein. Et jos nyt vaikka 4 kertaa vuodessa soittaa joka 3. kuukausi, niin se ei ole ihan hirveästi. Ja kysyy, että meneekö kaikki hyvin, voinko me jotenkin auttaa, voinko mä tarjota jotain. Meillä on tullut tällaista, haluatko kokeilla? Mä voin tulla tuomaan tää sulle, otetaan samalla tää näin, vähäksi aikaa meille tää sun nykyinen auto ja katsotaan minkälainen vaihtotarjous saadaan. Mitä usein sä oot asiakkaana saanut tämmöstä palvelua? Mä en ainakaan oo saanut ikinä. Yhden kerran
on automyyjä soittanut mulle perään ja sen jälkeen siitä kaverista ei kuulunut ikinä mitään. Joo, autohankinnat on kahden pitkäaikaisen autoalan konkarin ja nyt kolmannen mukaan tulijan niin perustama yhteishanke, millä tarjotaan kilpailutuspalvelua niin yksityiselle kuluttajalle kuin yritykselle. Näin yksinkertaisuudessaan. Elikkä asiakas saa yhdestä kanavasta niin tulevaisuudessa tarvittavan tiedon autohankintapäätöstään varten. Ja mitä se niin käytännössä sitten tarkoittaa, kerrotko Antti? Niin, eli käytännössä siis asiakas tosiaan lähtee siitä, että asiakkaan tarpeen kiireellisyydestä, eli onko autohankinta heti ajankohtaista saman tien vai onko sitten aikaa odottaa, että koska se tarjous hänelle saatetaan. Eli siinä on se ensimmäinen steppi ja seuraavaksi on sitten ihan, että onko kyseessä yksityis- vai yritysasiakas ja niille on erilainen sitten tämmöinen tarpeen speksauslomake sitten meillä tarjolla ja sitten asiakas sinne kertoo sen autotarpeensa sitten ihan malli- ja merkkitasolla ja mahdollisimman tarkkaan, jotta sitten taas se meidän työ eli tarjouksen pyytäminen sitten toimijoilta niin on sitten mahdollisimman vertailukelpoista ja niin kuin jotta asiakas saa mahdollisimman sen mitä se hän haluaa, niin tarpeen pitäisi olla, että esimerkiksi auton värikin on järkevä kertoa ja mahdollisimman tarkkaan kaikki varusteet, mitä asiakas haluaa ja elikkä mitä muuta pitäisi huomioida asiakas. Mitä vertaitavampi tuote on, niin sitä paremman lopputuloksen pystymme me asiakkaalle tarjoamaan. Kyllä. Tiesitkö, että myymällä itse oman autosi sen sijaan, että viet sen vaihdossa liikkeeseen, säästät todella paljon rahaa tai voiko sen ehkä ilmaista niin, että tienaat todella paljon rahaa. Nimittäin, jos teet sen helpomman kautta sen auton vaihdon, joka on varsin ymmärrettävää, että niin aika moni tekee, eli menee liikkeeseen, siellä on sopiva vaihdokki tai sitten tilaa uuden auton, jättää vanhan auton liikkeeseen ja saa siitä tietyn hyvityshinnan ja sitten ei muuta kuin nauttimaan uudesta autosta. Mutta kun tuon homman tekee, niin se on saletti, että useita tuhansia euroja jää autoliikkeeseen. Ja se johtuu siitä, että autoliike ei voi hyvittää siitä vaihtoautosta sellaista hintaa kuin se on markkinoilla myynnissä. Ja siihen taas on ihan selkeä syy se, että autoliike tarvitsee rahaa kulujensa kattamiseen ja totta kai liikevoittoon. Ja se raha tehdään sillä vaihtoauton hyvityshinnalla. Eli semmoinen sanotaan, että parista tuhannesta 4000 jopa 5000 euroa. Tosi kalliissa autossa voi olla vielä paljon enemmän se raha, eli läski siellä, se autoliikkeen läski, niin suhteessa markkinahintaan lasketaan sitä hintaa, mitä siitä autosta hyvitetään. Joten itse myymällä säästää todella paljon euroja tai vaihtoehtoisesti tienaa niitä euroja, jos haluaa ajatella sen niin päin. Joka tapauksessa se rahamäärä jää itselle omaan käyttöön, muun muassa käyttääkö siihen uuteen autoon. Ja autoliikkeestä muuten kun menee hakemaan suoralla kaupalla ilman vaihdokkia, niin saa selvästi parempia tarjouksia. Voi saada jopa 1000 euroa alennusta jostain autosta, joka nyt ei ole lähtöhinnaltaan mikään mieletön. Joka tapauksessa neuvotteluasemat ovat paremmat silloin. No, miten sitten lähteä myymään sitä omaa autoa? Miten ihmeessä tehdä semmoinen myynti-ilmoitus, joka herättäisi huomion? Miten ottaa hyvät kuvat siitä autosta myyntiartikkelista? Entäpä sitten videot? Niin, hetkinen, mitkä videot? No, tässä vaiheessa minä, autoilun asiantuntija ja vuodesta 2004 kotimaisia autoiluohjelmia tuottanut Persona, monimedia toimittaja Persona, joka olen siis tätä autoohjelmaa tuottanut, toimittanut, kuvannut, leikannut jo reilusti yli 10 vuotta ja tutustunut kaikkiin uusiin autoihin, joita tässä Suomenmaassa on myyty yli 10 vuoden ajan. Ja autan sinua tekemään sellaisen autoilmoituksen siitä omasta myyntiartikkelista, joka oikeasti herättää huomion, antaa tarvittavaa informaatiota niin hyvällä tekstillä kuin hyvillä kuvilla ja ennen kaikkea kertoo lainausmerkeissä livenä niiden videoiden kautta siitä tuotteesta
Ja ne videot on sellaisia, joita et mistään muualta saa. Ne ovat uniikkia kamaa. Ja tämän paketin kun tilaat minulta, on ihan saletti, että sinun ilmoituksesi, sinun oman rakkaan autosi autoilmoitus, myynti-ilmoitus pesee 99% autoilmoituksista, jota on tarjolla. Eli ei muuta kuin tilaamaan osoitteeseen kaara.tv kautta autoilun asiantuntija Antti Liinpää, osoite löytyy tästä. Ja hinta, se on vain 750 € sisältäen alvin, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että jos saat 1 000 € enemmän kuin Autoliike hyvittäisi sinun vaihdokistasi, olet jo tienannut 250 € tässä kaupassa. Eli tilaaminen todellakin kannattaa. Nähdään. Moro moro. Sitten tämän ohjelman toiseen koeajoon, ja kyseessä on varsin mielenkiintoinen ja tärkeä malli Suomen markkinoilta ajatellen, nimittäin Volvo ja uusi V90. Volvohan on ollut farmarimallillaan V70 jo vuosikaudet yksi myydyimpiä D-segmentin autoja, ja nyt on tietysti toiveessa, että ennen kaikkea siis Volvon toiveessa, että tämä uusi V90 tulee jatkamaan tällä samalla linjalla. Ja seuraavassa artikkelissa tai ennen kaikkea jutussa, insertissä, selviää se oma mielipiteeni, että onko näin asia, onko tässä nyt sitten eväitä jatkaa tätä V70 menestystä tällä uudella V90. Kaara.tv:llä oli vertailussa Volvo S90 ja Mercedesen E-sarja viime vuoden puolella, ja tuo vertailu julkaistiin Kaara.tv-sivulla tuossa uuden vuoden aaton aattona. Ja tuo vertailu on kerännyt yhteensä kaikki videot ja katselut tuolla kaara.tv-saitilla. Ja tuo vertailu löytyy siis osoitteesta kaara.tv kautta vertailut kautta Volvo S90 vastaan Mercedes E-sarja, muistaakseni. Mutta joka tapauksessa löytyy kohdasta vertailut sieltä ihan menuvalikosta päältä, sieltä kun katsoo, niin löytää. Ja tuo on tosiaan kerännyt semmoinen, muistaakseni tällä hetkellä sain noin reilu 25 000 katselua, joka on kyllä aika kiva määrä netissä, kertoo videoiden voimasta ja kertoo sitten tällaista niin kuin vertailumateriaalin voimasta. Ja totta kai näiden kahden auton mielenkiinnosta, se on erittäin mielenkiintoista materiaalia monelle suomalaiselle niin työkäyttöä ajatellen kuin sitten niin kuin yksityiskäyttöä ajatellen. Eli siinä mielessä niin noi autot myös omalta osaltaan selittää sitä, että noin luvut on niin hyviä, ja toki tietysti ihan usein tuossa verkkomaailmassa on se, että aina tulee lisää katseluita, ja nuokin videot niin on tarkoitus vielä laittaa Facebook-maailmaan, joka on ihan uudenlainen mahdollisuus videon tekijälle. Sieltä tulee katseluita paljon, ja se on tietysti hieno asia. No nyt tämän raportin aiheena on kertoa sitten, että minkälaista täällä V90 on kurvailla eli ajella ja nautiskella, ja toisaalta taas sitten miten tämä noin niin kuin autona noin muuten toimii. No, ensinnäkin voi sanoa sen ihan alkuun, että tämä on ihan valtavan kokoinen laiva. Melkein 5-metrinen tila on niin kuin joka suuntaan, ja myös sitten komeaa, tyylikästä ulkonäköä löytyy kyllä niin kuin koko rahan edestä. Ja sitten vielä tähän kun lisää sen, että Volvo on hinnoitellut auton aika aggressiivisesti. Eli tämä V90 kyllä irtoaa selkeästi edullisempaa hintaa kuin Mercedesen E-sarja tai BMWn vitossarjan farkku. Tosin nythän on just tullut uusi vitossarja, ja farkku ei ole vielä siitä tullut tarjolle, mutta tulee vielä tämän vuoden aikana. Ja myös sitten A6 Audista joutuu kyllä maksamaan kovempaa hintaa. Eli siinä mielessä Volvo on kyllä niin kuin iskenyt, no mun arvion mukaan, kultasuoneen ihan sen takia, että auto on erinomainen, auto on tilava, auto on hyvän näköinen, sillä on hyvä ajaa. Ja sitten sen lisäksi on ihnoiteltu aggressiivisesti. No tässähän näitä tuli jo näitä asioita, mutta ei mennä ihan kokonaan niin kuin asioiden edelleen, vaan pilotaan vähän palasia. Ja lähdetään liikkeelle tuosta ulkomuodosta. Ei käy kiistäminen. Kyllä Volvo on nyt niin kuin tämän uuden design-otteen myötä hypännyt aivan uudenlaiseen maailmaan. Aivan uudenlainen tunnelma näissä autoissa. Ja ne on kyllä siis, mä sanoin, että jos Volvo on ollut vahva ennestään Suomessa, niin se tulee olemaan entistä vahvempi tulevaisuudessa. Näin se on. Se on sen verran hienoa tuo muotoiluote.
keula on tyylikäs. Sitten tässä V90:ssä niin on jätetty se laatikkomainen muotoilu pois. Silti tavaratila on aivan jättimäinen. Sinne mahtuu todella paljon tavaraa. Et melkein voi sanoa, että jos toi ei riitä, niin sitten ehkä kannattaa miettiä, että pitäisikö jotenkin niin kuin ehkä tehdä jotain niin kuin tällaista järkeistämistä siinä tavarapaljoudessa. Toki tietysti ainahan voi laittaa suksiboksin katolle ja pistää vetokoukkuja kärryn perään ja näin poispäin. Et ainahan tietysti saa mukaan lisää tavaraa, mutta kyllä tuo tavaratila on jo sen verran jättimäinen, että sen kanssa pärjää. Sitten tarvittaessa tosiaan saa sitten lisätilaa, kun laskee noi yhdellä kädenliikkeellä alas noi selkänojat, niin sitten on laajentu tila käytössä ja paljon tilaa. No, ulkomuoto on todella upea. Tila on tavarankuljetukseen todella hienosti. Myös sitten niin kun löytyy lokerikkoja ovista, löytyy kunnonkokoinen hansikaslokero, löytyy istuintaskut ja tällaista niin kun ekstraa sitten ton ison tavaratilan ja sen laajennuksen lisäksi. Ja sitten on tää tietysti tämä niin kuin sisätilojen tilavuus, jos jatkaa tätä tilateemaa, niin tuolla takanahan on ihan niin kuin uskomattoman hyvät tilat. Meikäläinen pitkänä kuljettajana niin ensinnäkin laittaa itsensä niin kuin hyvään ajoasentoon, jossa on tässä muuten niin kuin tilaa joka suuntaan ja miellyttävä istua. Ja sitten vielä tuolla takana on todella hyvät tilat. Eli siellä on niin kuin sellaista pelivaraa, että muun muassa niin kuin taksikäytössä, niin tämä V90 on Skoda Superbin veroinen peli. Lähestulkoon voi olla, no joo, kyllähän tietysti niin Superb kompissa varmaan on vielä vähän enemmän sitä jalkatilaa, mutta se on niin marginaalista, koska joka tapauksessa molemmissa on sitä ihan järjettömän paljon tarjolla. Ja sitten jos mennään tänne niin ohjaamon puoleen, niin tässä ohjaamossa on, niin kuin sanoin, S90 vertailussa, siinä on jotain sellaista niin jenkkityyliä. Huomaa sen, että jenkkimarkkina on Volvolle tärkeä ja mietitään sitä niin ostajaa. Tää on hyvin tyylikkää näköinen. Mä tykkään tästä. Mut jotenkin muu tulee niinku jenkkiautot mieleen tästä, vaikka materiaalit toki on ihan niinku eri luokkaa. Todella hyvät. Ratti on riittävän pieni kokoinen, se on tyylikäs kolmipuolainen. Mittaristo on tosi selkeä hyvä. Sitten toi keskikonsolin näyttö, todella helppo käyttää, tosi looginen, nopea, hyvä kosketusnäyttö. Ja sitten nää niinku minkä näköinen toi vaihdekeppi, tommonen lyhyt tappi. Erittäin kiva laittaa sitten niin kuin automaattivaihteen vaihteet siitä. Ja sitten miten toi moottori käynnistetään, engine start sieltä vaan ja stop kääntämällä. Vähän tämmöistä niin kuin erilaista, mutta tosi toiminnallista ja tyylikästä. Et ohjaamo on kyllä tosi onnistunut. Kaikki katkaisimet, kaikki nappulat löytyy loogisilta paikoilta. Ei ole mitään sellaista, että lähtisi niin kuin etsimään. Ja tarvitsisi miettiä, että missä jokin asia on. Sivupeilit on kunnon kokoiset ja siinäkin suunnittelu on tehty sillä tavalla, että ei tule sellaisia hirveitä katveita. Toki tietysti takasivulle nyt on semmoinen aika iso pilari, mutta et aika hyvin niin kuin näkee autosta joka suuntaan. On semmoinen miellyttävä kuskipaikalla ja tunne olevansa poterossa. Ja sitten mitä menee tähän niin ergonomiaan, niin mä oon ehdottomasti, niin kuin mä oon nyt monen kertaan sanonut, että tuun jatkaa tätä kyllä monet kerrat vielä, että satsatkaa, kun valitsette saksalaista premium-autoa tai Volvoa, niin siellä istuimme, ottakaa se erikoisistuin. Mutta nyt tässä Volvon tapauksessa niin voi sanoa silleen, että tämä on yllättävän hyvä tämä ihan perusistuin. Tässä on niinku tukea joka suuntaan. Okei, istun osa voisi olla pidempi, se tulee erikoisistuimessa, tulee niinku reisille tukea enemmän, mutta tämä on yllättävän hyvä perusistuin. Et jopa niinku ihmiset, jotka on tullut kyytiin, niin on sanonut, että onpa hyvä istuin. Ja tämä on ihan perusistuin. Et sillä tavalla Volvo on kyllä tehnyt nyt niinku istuinsuunnittelussa hyvää työtä. Eikä tämä ole sellainen pehmeä sohva, vaan tässä on sellaista tukevuutta, joka on myöskin erinomaisen miellyttävä asia. Et siitä pointseja paljon. Eli nämä elementit täällä auton sisällä, niin tyylikkyyttä, tilaa, toiminnallisuutta ja mukavuutta ja tukea istuimessa, niin on tarjolla kyllä tässä niin sanotusti perusversiossa. Tämä nyt ihan perusversio, tämä on business-varusteltu D3, eli pienimmällä moottorivaihtoehdolla, dieselmoottorilla varustettu auto ja AVD-4-vedolla. Ja näin ne hyvin näin hintaan. Mä pidän sitä niin kuin aika kohtuullisena suhteutettuna siihen, että mitä sillä rahalla oikeasti saa. Saa kyllä niin paljon hienoa, tyylikästä autoa, että okset pois.
No sit vielä on tää niinku ajamisen puoli. Jonkun verran jossain on medioissa on niinku haukuttu sitä, että kun on tämmönen vähän laiska tää ohjaus palauttamaan. Niin tässähän on siis, mä oon sitä jotenkin itse miettinyt, mä oon kanssa kritisoinut muuten tätä. Ja nykyään just ESR:n Mercedeksessä niin ei oo enää sitä tahmeutta siellä keskialueella uudessa ESR:ssä, vaan se palauttaa aika kivasti. Mutta jotenkin, koska siis näitä autoja on tehty aika pitkään ja on niitä toteutuksia ollut jokaisella merkillä. Nyt ajatellaan, kun Volvolta, niin tulee ekana mieleen R-Volvo, Volvo veneenpohja, farkku ja tota noin, sitten tota S60 R-Volvo, nämä mintun vihreät vuonna 2004-2005 tuli markkinoille. Niissä tota, kyllä se ohjaus palautti ja oli kyllä niin hyvä. Et kyllä se osataan tehdä, mutta tässä ehkä niinku haetaan sit sitä, että on pikkusen sellaista niinku laatuautomaista tahmeutta tuossa palautuksessa. Mutta kyllä tämä nyt aika hyvin niinku palautuu keskiasentoon ja sitten tämä ohjaustuntuma on ihan järjettömän hyvä. Tämä on niinku parasta Volvoa ikinä. Toki tietysti niin ihan samanlainen on S90, niin kuin sanoin sen koeajossa aikanaan, että tämä on paras Volvo, mitä mä olen ikinä ajanut, piste. Niin voi sanoa kyllä samaa tästä Volvosta, että ihan samanlainen, todella tukeva, todella miellyttävä, hyvä ohjaustuntuma, miellyttävä ajoasento. Ja alusta on kyllä, mä en niin kuin löydä tästä niin kuin jotain arvioita kanssa, että etuakselistossa on jotain, että olisiko ahdasta, että se ei ole niin kuin tilanteen tasalla. Mun täytyy sanoa, että mä en ole niin kuin havainnut tässä koeajossa, että se on miellyttävä, se on pehmeä, se toimii hyvin, se reagoi hyvin. Jarrutuksissa on ajantasalla, väistöissä on ajantasalla. En mä löydä sieltä mitään sellaista niin kuin hirveätä ongelmaa. Päinvastoin todella miellyttävä ajaa tää alustan puolesta kanssa. Tää niin kuin matka, jossa tää auto jopa tällä istuimella, mutta varsinkin vielä paremmalla istuimella, niin tää on niin täydellinen. Tää on niin mahtava ajo, että ainoa mitä voi sit niin kuin toivoa, jonka saa sit kun lyö taalaa lisää tiskiin, niin on se XC90 ja istuisi vähän korkeammalla, niin näkisi vielä niin kuin paremmin sitä, mitä niin kuin liikenteessä on tapahtumassa. Mutta muuten niin aivan fantastinen peli, todella hieno. Eli ajattavuus on niin kuin huippuluokassaan mukavuuden osalta ja kun tässä nykyisessä Volvo suunnittelussa on mukana myös sitten sellainen niin kuin tuntuma ja tunnokkuus, niin kyllähän tällä autolla on myös mukava sitten pistellä vähän kovempaa menemään. Eikä tuollaisessa rytmikkäässä mutkatieajossa, jossa haetaan niitä auto-ominaisuuksia ja mennään vähän sillä tavalla niin kuin äärirajoilla, niin on havaittavissa myöskään mitään sellaista, mitä nyt tässä lähtee hirveästi kritisoimaan, että oho, että onpa tämmöinen ominaisuus. Kyllä tämä niin kuin menee tyylikkäästi ja käyttäytyy tosi sivistyneesti. No yksi asia, joka varmasti monia ihmisiä kiinnostaa, on se, että miten tämä D3, pieni 150-hepparinen diesel, siis samahan se on siis se dieselmoottori 2-litrainen, mutta tämä on vaan pieni viritysaste. Eli sama, Volvolla on koko linjan sama dieselmoottori, sama bensamoottori kaikissa malleissa. Niistä vaan otetaan sitten näissä eri versioissa niin eri lailla tehoa ja vääntöä irti ohjelmoinnilla. Siitä on kyse. Niin miten tämä toimii tästä 50-hepparinen versioon? Niin mulla ei ollut niinku ongelmia. Okei, mä ymmärrän, että sit joku haluaa sen niinku, ja jolla on pätäkkää, niin pistää sen verran, että nyt saa vähän enemmän tehoa, saa vähän nopeamman kiihtyvyyden, saa vähän enemmän ohituskiihtyvyyttä, mutta ei ole sellaista niinku tilannetta tullut vaikka maantiajossa, että kokisi täysin alimittainen ohitustilanteisiin. Että se on niinku pienimpään väliin voi mennä tämän kanssa, mutta toisaalta niinku ihan semmoiseen niinku normaaliin väliin niin todella hyvin ehtii. Ja kiihtyvyys on ihan mainiota ja voimantunne on hyvää. Ei tarvitse ajaa mitenkään niin silleen kierroksilla, vaan voi ihan mennä tuolla väännöllä ja pintakaasulla ja hyvin kulkee ja hyvin tehokkaalta miellyttävältä tuntuu. Eli ei myöskään tuon moottorin puolella ole mitään sellaista, minkä takia ei voisi ajatella tällaista pienemmällä moottorilla varustettua. Ja mikä tässä on fiksua, tässä on tosiaan tämä AVD-neliveto, se on kyllä hieno varuste, tosi suositeltava jokaisen ottaa mukaan. Et mieluummin mä sanoisin just, että ottaa aina sen niin hyvän istuimen, sit seuraavana neliveto, että mieluummin aina sit, niin kuin pienempää moottoria tinkii siitä, ja tota, kunhan se moottori nyt on sitten niin kuin asiallinen, et tietenkään millään nuhapumpulla on kiva ajaa, mutta tämä moottori ei ole millään tavalla nuhapumppu, tällä on erittäin miellyttävä ajaa. Ja sitten tota, no, toki tietysti niin kuin, automaattivaihde, joka tässä on, 8-portainen automaatti, erittäin pehmeä, miellyttävä, pitää koko ajan niin kuin oikealla alueella, vaihtaa nopeasti, mennään sen väännön voimin,
ei huudateta. Todella hieno laatikko. Et kokonaisuus on kyllä valtavan hieno. Ja voin kyllä suositella, että jos olet niin kun, vaikka nyt sitten taksikuljettaja, taksi-isäntä ja mietit vaihtoa, niin käy nyt ihmeessä, jos olet Mersulla ajellut, niin kokeilemassa tätä. Mä voin sanoa, että et tule pettymään. Toisaalta uusi Esaren Mercedes on valtavan hieno tuote. Todella upea tuote. Et kyllä tässä, niin kun, tässä luokassa ajavia ihmisten niin kun, jolla on varaa näillä autolla ajella ja täältä uutta autoa hankkii, niin kyllä on nyt kissan päivät. Vielä tähän kun lisätään sitten uusi vitossarjan BMW, joka ei millään muotoa voi olla huono tuote, päinvastoin ihan varmasti hieno, valtavan hieno tuote. Se on mutta tulossa Kaaran koeajoon tämän viikon lopulla, eli perjantaina tässä maaliskuun ekalla täydellä viikolla. Ja silloin sitten saadaan sitten sitä uuden vitossarjan tunnelmaa testailtua ja sitä, että minkälainen auto tuo uusi vitossarja on. Siinäkin voisi kyllä sanoa, että konservatiiviset ostajat selvästi vaikuttaa tuohon muotoiluun, että ei se hirveästi kyllä tämä uusi vitonen eroa edeltäjästä. Että on kyllä niin samannäköinen, että sitä mä ehkä pikkusen ihmettelen. Mutta onhan se ihan tyylikkään näköinen. Mutta jos vertaa vaikka tämä Volvo, niin jotenkin tässä on enemmän nyt tänä päivänä niin sanotusti munaa kuin BMWn muotoilussa, vaikka BMW onkin semmoinen tyylikkään röyhkeän näköinen edelleen. No niin, mutta palatakseni vielä V90, niin todella hieno auto, tilava, laadukas, hiljainen. Niin, se piti sanoa vielä, että Suomen nopeusrajoituksilla 100 km tunnissa niin ei ole niin kuin mitään. Tämä on todella hiljainen auto, voi kuunnella hiljaa musiikkia ja silti se kuuluu hyvin. Eli hiljainen, tilava, laadukas, tyylikäs ja hyvä ajaa. Ei autota niin paljon tätä enempää voi vaatia, vai voiko? Tässä olikin tämänkertainen Kaara ja tästä onkin hyvä sitten jatkaa katsomaan kaikkia Kaaran sisältöä osoitteeseen www.kaara.tv/ohjelmat. Siellä on paljon sisältöä. Toki tietysti se löytyy muun muassa automerkit kohdasta, eli kannattaa tutustua Kaaran osoitteessa kaara.tv/automerkit löytyvään osioon, jossa siis löydät oman kiinnostavan merkkisi alta tehdyt sisällöt, eli jos nyt olet kiinnostunut Kiasta, löytyy Kian sisällöt, jos olet kiinnostunut Fordista, löytyy Fordin sisällöt, jos Mazdasta, niin Mazdan sisällöt. Toki se mainittakoon tässä vaiheessa, että työ on vielä kesken, eli kaikkia merkkejä ei ole saatu sinne vielä laitettua, mutta pikkuhiljaa ahkeroin ja laitan niitä merkkejä sinne ja pikkuhiljaa saadaan se sitten kaikki merkit kattavaksi. Toi on mukaan ihan kaikista merkeistä, ei tässä nyt Kaaran alla on tullut tehtyä vielä sisältöä, mutta toki tietysti sitä tulee ihan varmasti sinne ilmestymään. Mutta sanotaan, että kaikki merkittävimmät merkit on kyllä mukana ja niistä löytyy jonkunlaista sanottavaa ja koko aika tulee lisää. Eli ei muuta kuin osoitteeseen www.kaara.tv. Kiitos tästä ja ensi kerralla seuraavassa jaksossa koeajossa muun muassa uusi BMW vitossarja. Nähdään, moro moro! Thank you.